toivon, että voitte hyvin. Tänään halusin tehdä suomenkielisen videon ja annan sinulle vinkkejä rentoutumiseen. Istu. Toista useita kertoja ja keskity hengityksen rytmiin. Kaksi. Meditaatio ja mindfulness. Vietta aika ulkona luonnossa.
installa le paille et s'assit. Médito et s'assit. Tai osa lis tu et s'assit. Muihin renta utavin activité dehin. Activité dehin. Kusi.